katsomaan videoita. Mutta varo sinä sitä Ritkiä. Joo, minä varon. Tule sitten ennen 11 kotiin. Joo. Hei hei. Hei hei. Dam-di-dam-dam, dam-di-dam-dam. Oi helkkari kun kylmä. Dam-di-dam-dam, dam-di-dam-dam. Morjens. Terve. Terve Ulla. Terve Rikke. Minä saisin oikeastaan olla sinun kannattaa isällä noin niin. Ei se haittaa. Ulla, minä rakastan sinua. Ai jaa. Mennäänkö naimisiin? Mennään vaan karkalta karvasia miehiä. Niin minä. Ulla, minne sinä hävisit? Kävin naisten huoneessa. Ai jaa. Hei. Ulla, tanssitaanko? Joo. Minä haluaisin kertoa sinulle yhden asian. Niin. En minä olekaan niin karvainen. Siitä ne mene kanssasi naimisiin. Mutta sinähän lupasit mennä kanssani Ei naimisiin. mene. Isä, mä antava. Ai. Mitä? Kuulin, että Ullaa ahdistellaan. Nyt loppui videon katselu. Pakottaa Ritke turpaan. Ai, älä Rikke, Hei, Ritke! Nyt tuli turpaan. Älä kasvohommat, helpäillä! Nyt ottaa Ritke osumaa. Ulla, mitä tapahtui? Minä olin myös Rikke kanssa naimissa, että se ei olekaan niin karvainen, joten en mene, että se suuttuu. No, ei se mitään. Mennään kotiin. Mennään vaan, isä saat mun sankkari. No. Pudotuksesta huolimatta Ritke säilyi kuitenkin hengissä. Ja söi kasvuhormonia ja kasvoi karvaiseksi mieheksi. Ulla rakastui häneen jälleen uudelleen ja he menivät naimisiin. He saivat myöskin yhden karvaisen lapsen. Tällä hetkellä he kaikki kolme asustavat Ullan isän luona Ullan isän isossa talossa ja ovat onnellisia.